kuuntelee Sunday kesäpodia ja tällä kertaa me ollaan ulkona, mutta ollaan kylläkin tämmöisessä terassilla. Täällä on vähän Kyllä. vilponen. Kyllä, tultiin kesäpiknikille meidän takaterassille. Joo. Ja joo. Mitä sulle Sanni kuuluu? Tosi hyvää kyllä. Nyt on aika vilpakkaa ollut tässä, niin on ei ole semmoinen kesäinen fiilis nyt tänään ollut, mutta Jospa se tästä. muuten kyllä on kesä tuntunut aika pitkältä ja silleen. Niin ihan on. tässä kestänyt tosi kauan, mutta silti ollaan vasta heinäkuun alussa. Jep, totta. Joo, sama mulle hyvää. Tässä vaan elämä rullaa Mä en eteenpäin. edes kysynyt sulta, niin Mutta mä kertoin. hyvä. Mut joo, tänään meillä on siis tällaisia asioita. Kerrotaan teille. Mitkä meitä ei välttämättä kiinnosta. Olipa mulla niin sekava. Niin mä Joo, tartuin tähän väliin, mutta hyvä. joo, kerrotaan Semmosia asioita. jotka ei kiinnosta. Joo. Ja nämä on meidän henkilökohtaisia mielipiteitä. Saa olla eri mieltä. Joo, Jos olet eri mieltä, ei kiinnosta. Niin, ei ole mikään henkilökohtainen hyökkäys Ei. ketään kohtaan. Mutta Ei. Mutta nämä on vaan silleen, että me ei kiinnosta. joo. Ja haluatko aloittaa? Niin, Mikä mennään ei suoraan. kiinnosta? Kerrotaanko vuorotellen? Joo, voin kertoa vuorotellen. Joo. No mä vähän yhdistän nyt kaksi asiaa. Joo. Mua ei siis kiinnosta meal preppaus ja semmoiset reseptit ja spesifisti mitkään air fryer reseptit. Meillä on siis ollut air fryer, Meillä mutta kans. ei ole tullut siis kyllä ihan hirveästi käytettyä. Nyt on nakannut sen romukoppaan, kun se ei ole toiminutkaan monen vuoteen. Joo. Mutta mua ei siis kiinnosta. Mä en vaikka kokkaa ikinä reseptien mukaan. En ikinä. Joo. Ja mä oon just, säkin oot semmonen sörsselisyyjä, Joo, että et jos- mitä kaapista joo. löytyy, niin sitä vaan niinkö naamari. Ihan sörsseli. Voisi olla Joo. vaikka bowl. Niin, kaikki semmoiset sekaisinkin ja bowlit on hyviä. Joo. Joo, siis mä oon just semmonen reseptien tekijä kanssa, että mä en katso Joo. reseptejä. Joo. Mä saatan katsoa silleen ohjeen Mä suurin en ole piirtein. reseptin seuraaja, mä oon reseptin luoja. Joo, tiedätkö silleen, että jos on joku sämpylätaika, niin kyllä mä katson, että paljonko suurin piirtein. Joo. Mut sit mä katson silleen, että no mulla ei oo noin paljon. No mäpä vaan vaan enemmän ja Joo. silleen, että se elää siinä Joo. samalla. Mutta tää on silti tosi ristiriitaista, koska mä vaikka Instassa ja TikTokissa, mä katson tosi paljon siis reseptivideoita. Aa. Mutta nekin on ehkä semmoiset, että ne jää sitten mulle jotenkin mieleen ja mä tallennan sille, että hei, vois tehdä vähän tuon tyylisen, mutta mä sitten Joo. aina improvisoin enkä mittaa. Kun jotkuhan semmoiset, ne mittaa vaikka desimitalliksi, että ne pyyhkii tälleen tasaiseksi. ei todellakaan. Ei ollenkaan. Meal preppaus pitäisi kiinnostaa, koska oikeasti se hyödyttäisi niin paljon, kun tekisi Niin valmiiksi hyödyttäisi. ruokia. Mä oon joskus tehnyt. Ei mulle mä teen aina vaikka töihin eväät. Aina. Sä oot Nytkään ei kaipas. ollut. Mutta siis se on silleen, että tavallaan se helpottaa sitä arkea silti sen niin paljon, niin sitten sen vuoksi, mutta en mä vaikka itselle. Toki nyt vaikka teen kalakeittoa, niin onhan sitä silleen niin kuin 2-3 päiväksi. On joo, mutta sä et laita sitä vaikka annosrasioihin En jääkaappiin. todellakaan. Joo. Ja mä oon just semmoinen, että mä voin syödä oikeasti vaikka viikon samaa ruokaa. Niin, Mua ei mäkin voin syödä. haittaa. Ei haittaa. Ei muuta taas ei voi. Joo. Olemme tästä siis samaa mieltä. Joo. Meitä ei kiinnosta. Ei. Small talk. Minua ei kiinnosta siis small talk. Ei. Mua ei kiinnosta. Pitäis varmaan kiinnostaa. Tämmöisessä niin kuin Niin. näin. Mut kun se ei, siis se tulee aina multa niin semmoisella väkipakolla. Joo. En mäkään kyllä smalltalkkaa Ei. juurikaan. Siis sitä on pakko tehdä tässä niin kuin työssä. Tässä työssähän on pakko tehdä kyllä, mutta ehkä just sen takia sitten ei jaksakaan niin vaikka muuten vapaa-ajalla silleen. Joo, ei. Kato, ihana tuo puu tossa. Joo, tykkäätkö? Joo. Mä että sä puhut Ei. mulle oikeesti, että tykkäänkö mä tästä puusta. En. Mutta tiedätkö, Meni läpi. joku saatais olla silleen, siis mistä sä oot ostanut? Tiedätkö, niin ihanan pehmeetä. Niin onkin. Niin ei. Mä vaan istutus mieluummin tälleen hiljaa tässä. Niin oltais, joo. Joo. Next one. Next. Eli ei tykätä small talkatakaan. Ei. Mua ei kiinnosta yhteiskunnan hyväksymä normi-arkirytmi. Tiedätkö silleen, että jotkut on semmoisia ihmisiä, että ne on silleen, okei, mulla alkaa huomenna työt vaikka kello 9, että mun on pakko olla kotona johonkin tiettyyn aikaan. Vaan Joo. mä oon vähän semmonen, että no ihan sama, joo. ei ole niin väliä silleen, että no huonot yöunet, mutta sitten se on Sinne huomisen tänne. murhe, että Siis joo, mä oon kyllä ihan samanlainen. joo.
Että ja tavallaan se, että tuommoisista asioista tehdään vaikka ongelma. Niin, tai jotenkin Mä ymmärrän, hirveä niin ressi mä vaikka ymmärrän siitä. lapsit ja Joo, tällaiset, todellakin. että ne rutiinit on niin kuin pakko olla ja näin. Ja hyvä, jos saa tunnistaa itsessä sen, että okei, mä tarvin sen yöunet ja sanoo, että minä menen muuten nyt Niinpä. nukkumaan. Mutta jos on semmoista orjallista noudattamista, koska kuuluu tehdä näin, Niinpä. niin se niinkö ei Joo, ja vähän semmoinen, että yöllä ei voi tehdä vaikka töitä. Miksei voi tehdä? Niin. Joo. Niin. Vaan monet on just silleen, että no niin, pitää mennä aikaisin nukkumaan, että voin aikaisin herätä aamulla tekemään töitä. Mutta miksi se voi olla silleen, että teen myöhempään töitä ja nukun myöhempään? Totta. Niin. Niin, Aika hyvä. on. Minäpäs jatkan täältä. Jatkappa. Mua ei siis kiinnosta. Tai mä sanon tähän alkuun. Mä perustelen tätä. Mm. Mutta mua ei kiinnosta hedelmien ja vihannesten pesu. Oikeesti, eikö Ei kiinnosta? oikeesti. Eikö sä ikinä saanut ripulia niistä? En koskaan. Oikeesti, etkö oo? No tässä taas just se, että kun mä harvoin ostan mitään semmoista, mikä tavallaan vaatisi sen pesun. Että niinku kurkku. En viruta, en ikinä. Okei. Mä oon varmaan sen takia, koska mä tiedän monta ihmistä, jotka Joo. on saanut ihan hirveän niin kuumepaskatauin siitä ihan suomalaisista. Oikeesti. Joo. Siis oikeesti tiedän monta Apua. ihmistä. Ihan suomalaista niin salaatista, ihan tommoista. Oikeesti? Joo. Mä kyllä harvoin ostan siis vaikka salaattiakin. Mulla on aina jotenkin hapankalta tai semmoista, niin sit se on varmaan... Joo. Ei. Tai sit jos mä virutan, niin mä oon silleen... Siis yksi asia on, mitä mä en pese, niin on porkkanat. Niitä mä en pese. En mäkään. Mut se on jännä. Kaiken muun mä kyllä yleensä pesen. Joo. Mut sit vaikka niinku... Jos meillä on tulossa vieraita tai mä teen jollekin muulle, niin mä pesen aina. Mut Joo. jos se tulee vaan niinku meille, Joo. niin minä en pese. Joo. Ja vielä tänä päivänä en Joo, ole saanut koputa mitään puuta. tautia. Koputa puuta. Joo. Joo. Ihan vasta näin siis jonkun jutunkin. Oikeesti. Siis tyyli TikTokin eilen näin, että joku Oikeesti. oli syönyt viime vuonna suomalaisia mansikoita. Ei se ollut viime vuonna, ne oli sitten kuitenkin vuosia. Siis peseksä vaikka mansikat? No, yleensä joo, riippuu vähän paljonko niitä vaikka on, mutta silleen yleensä joo. Nuokin on Oikeesti? pestyjä. Mansikoita. Oikeesti? Joo. Ai jaa. Mä voin ottaa seuraavan. Mm. Mua ei kiinnosta siis kukat ja viherkasvit. Mua kiinnostaa ihan hirveästi. Miksi sua ei kiinnosta? En Mikä mä siinä tajua. tavallaan on? Ei kun mä en siis niinkö, mä en tiedä miksi mua ei kiinnosta, mutta mua ei siis kiinnosta. On mulla nytkin kesäkukkia, mutta tiukkaa tekee pitää ne hengissä oikeasti. Okei, joo. Joka ikinen kesä mulla kuolee ja joka ikinen kasvi, mikä mulla on ollut tuolla kotona, niin on kuollut. Okei. Niin sä et vaan niinku jaksa siis sille huolehtia. En. Ja se on varmaan ehkä just se, että kun mä en muista tavallaan huolehtia niistä, kun ne ei huuda mulle silleen, että hei, haluamme vettä. Joo. Niin en mä muista antaa niille ikinä vettä. Okei. Joo. Hauska. Niin. Sit mua ärsyttää, kun ne kuihtuu. Niin. Joo. No mut ei kaikkien tarvi. Niin. Ja joka kesä mä kuitenkin ostan noita Joo. kukkasia. Et sä yrität. Nyt ollaan kuitenkin. itse asiassa poikkeuksellisen pitkällä noissa kukissa, että ne ei ole niinku kuolla kupsahtanut. Okei. Hauska. Niin. No toivotaan heille pitkää elämää. No toivotaan. Minua ei kiinnosta, että joku Maria Petteri ei ole koskaan ollut sairaslomalla. Hän on niin tunnollinen. Niin ei kiinnosta. Tiedätkö, Ei. olen vaikka 60 vuotta painanut yötä päivää, niin mua ei kiinnosta, koska tuo ei ole mikään leuhkimisen aihe. Ei todellakaan. Tuo on just semmoinen, että Hän on yli- haluan sinun tuntevan vähän olosi huonommaksi Joo. kuin ne muut tämmöiset Joo. paremmat ihmiset. Joo, Joo. kyllä. Niin jätän tämän vain tähän. Joo, no. I don't care. Joo, ei tarvitse lisätä mitään tohon. Sitten. Tämä nyt voi olla vähän tämmönen random juttu, koska Okei. me kuitenkin tällainen podcast-teema. Okei, joo. Mua ei kiinnosta monologipodcastit. Mua ei siis Et kiinnosta. yksin höpöttää. Niin, että joku yksin puhuu jotakin. Siis on olemassa tasan yksi podcasti, mitä mä kuuntelen, missä niin yksi ihminen höpöttää, se on Puurengi. Okei. Muuten mä en siis niin mitään tommosta. Ei niin Joo. Sulla ei lähe. ei lähe. Okei. Että nostan hattua kaikille, ketkä sitä menestyksekkäästi tekee. Niin, totta. Joo. Joo. Mä taas siis tykkään sitten Joo. yksin tommosista. Mutta toisaalta niin kuin, tälle, että jos on kaksi, niin on sitä sille ehkä mukavampi kuunnella.
Niin. Koska sit saattaa se ajautua se keskustelu siinä silleen. Joo, ja kun silloin mulla tulee vähän semmoinen olo, että mä olisin vähän niinku mukana siinä ja mä vähän niinku kuuntelen niinku keskustelua. Mutta sitten kun mä kuuntelen jonkun, joka puhuu yksin, niin se on vähän semmoista, että ei mua niinku kiinnosta toisen ajatukset ehkä niin paljon, että mä jaksasin kuunnella. Pitää olla ehkä joku tosi spesifi teema. Tai mä tiedän, miten se, niinku miten se puurojengi on semmoinen, että sitä mä jaksan kuunnella. Mutta se on niinku ainut oikeasti. Okei, no niin. Ihan hauska. No minua ei kiinnosta, kuinka paljon joku on suorittanut jotain. Oli se sitten ammatteja, oli se sitten tutkintoja, oli se sitten tämän päivän töitä. Niin ei ihan sama. Joo. Olkoon. Laiska töitä luettelee. Indeed. Sitten meikäläinen. Mä oon tänään siivonnut ja sitä tätä tehnyt. Se on helppo someen sisältö. Niin on. Niin. Mut silleen, tiedätkö, että just vaikka jotakin tutkintoja ja tämmösiä. Niin... Mulla riippuu ihan ihmisestä. Mua kiinnostaa vaikka mitä niinkö kollegat saman alan ihmiset siis joo, tämmöiset niinku jo semmoiset, että jos sua itseä kiinnostaa se aihe vaikka, niin se on sitten niinku eri asia. Mutta jos joku random on silleen, moi mä oon Heidi ja mä oon muuten tohtori tässä näin ja sit mä oon tässä näin ja ai sä olit vaan ylioppilas, jaa. Niin tiedätkö sellainen, että vähän niinku semmoinen luetteleminen, niin ei. Joo. Että ihan sama. Mulla on ehkä, mä menisin kirjoittaa tätä ylös nimittäin, siis se, että mua ei kiinnosta ihmisten ammattinimikkeet, koska se ei yleensä kerro mulla niinku mitään hirveästi. Ei. Vaan mua kiinnostaa, että mitä sä niinku teet tavallaan päivittäisin sun työssä. Joo, totta, ja tuo niinku nimike voi olla harhaanjohtava. No nykyään kaikki senior, junior, specialist, manager, assistant, joku kaikkea tämmöisiä. Niin on. Niin ei, se ei niinku hirveästi sano mulle mitään. Ei, totta. Mua ei kiinnosta, vaikka voipaketti olisi viikon pöydällä. Mä voin käyttää sitä ihan hyvin. Siis, niin on. Joo. Ja ruokien päivämäärät kiinnostaa mua Niinkö semmoista parasta ennen päivämäärät. Mutta sitten leipä ja kananmunat on semmoisia, missä mua ei kiinnosta. Joo. Siis tiesitkö, fun fact, opin tämän ex-työkaveriltani. Kun Suomi liittyi EU-hun, kananmunien päivämäärät lyheni 2 viikkoa. Miksi? Koska EU-asetus... Joku salmonella-riskikö vai mikä? Ei, kun EU vaan on asettanut tällaisen. Suomessa on ennen, kun se on liittynyt EU-hun, niin kananmunien päivämäärät ollut, parasta ennen päivämäärä, ollut 2 viikkoa pitempi kuin se on tällä hetkellä. Mieti, että se sama kananmuna. Niin. Ja se on ihan totta. Kun mäkään en kato niinku... Mä haistan sen kananmunan. Kyllä sä nyt kananmunasta haistat, kun pilalla. Niin haistaa. Voin sanoa, että kun haistat meidän kananmunan, niin sen et voi erehtyä. Joo, ei. Joo. Niin se, että tällaisissa asioissa, kun luottaa siihen haju, maku, ulkonäkö. Semmoinen maalaisjärki. Kyllä. Mutta mä oon siis sit semmonen, että mulla ihan sama se päivämäärä. Joo. Aivan sama se päivämäärä. Joo, sä oot kyllä semmonen. Kun mä ostan jauhelihapaketin, mä pääsen lasirasiaan kotona. En mä tiedä, mikä se on se päivämäärä, kun mä heitän sen pussin roskiin. Ja mä syön sitä niin kauan, että mä aisteillani totean, että okei, tätä ei kannata enää syödä. Joo. Harvoin kyllä käy niin. Mä en luota mun aisteihin sen verran. Okei. Niin, en tiedä. Sun pitää avata sun 3. silmä. No varmaan pitäis. Kohta mä oikeesti nuuhkuttelen tällä. Mut kun se on mulla paha. Jos mä en vaikka jos mä laittaisin vaikka tolleen jauhelihan lasirasiaan, niin mä olisin ihan vain harhainen silleen, että okei, no haiseeko tää vähän eriltä, miltä tää haisi eilen? Okei, nyt tää haisee voin kertoa, että sitten kun jauheliha on niinku huonoa, niin se on harmaata. Se on muutenkin harmaata. Ei ole. Se harmaata pilkkuja. Ei ole. Lasirasiassa ei ikinä mene sen väriseksi. Mä katson kaupassa. No mä en kyllä syö kaupasta ostaa jauhelihaa. Niin. Mutta mun mielestä ne näyttää muutenkin vähän niin semmoisia harmaita pisteitä. Ei. Ainakaan kyllä minulla oo. Ai joo. Mut joo. Mä oon just semmonen, että mä niinku en katso niitä päivämääriä. Joo. Your turn. Semmonen, tiedätkö, minua ei kiinnosta semmonen kiertelevä puhe. Että niinku, mä tykkään puhua asioista suoraan. Silleen vaikka, niinku silleen periaatteessa asioista niiden oikeilla nimillä, tiedätkö? Joo, tiedän. Niin sit se, että jos joku vaikka keskustelee mun kanssa ja mä tykkään puhua niinku, tiedätkö, silleen suoraan. Ja sit jos se toinen on semmonen, niinku, että hän ei vähän niinku takerru mihinkään eikä niinku sitten... Ei tavallaan miten mä selitän sen? En mä osaa selittää sitä.
No, en tiedä, kun mä oon semmoinen kaarteleva selittäjä esimerkiksi. Kun tarkoitatko sä niin sitä, että sä puhut suoraan niin asiat silleen faktat faktoina, vai silleen, että sä menet heti siihen asiaan, etkä silleen mene semmoista kiertoreittiä? Niin siis silleen faktat faktoina. Joo. Kyllähän mäkin, kun mä selitän, niin mä niin kierrän ja kaarran. Joo. Mutta silleen, että tavallaan voi puhua asioista suoraan. Niin se, että jos joku ei voi puhua asioista suoraan, vaikka rahaa on todella hyvä esimerkki. Tämä on nyt ehkä se, mitä mä hain tässä. Joo. Että vaikka raha, käytetään sitä esimerkkinä, niin jos joku ei vaikka voi puhua rahasta suoraan, niin mulla on vähän silleen, että no miksi? Joo. En tiedä, mutta me ollaan molemmat kyllä semmoisia vähän niin silleen suoraan sinne syvään päätyyn ja semmoisia, että me vaikka heti päästetään ihmisiä tosi silleen, jos sä aistit ihmisestä silleen, että okei, meillä on tässä tämmöinen niin hyvä niin silleen energia ja vivaat silleen tälleen, niin tosi helppo jotenkin sille avata itsestään vaikka asioita. Joo. Niin sit jos on vaikka joku semmoinen ihminen, joka ei helposti avaa itsestään ja ei silleen vaikka jaa hirveästi omasta elämästään mitään, niin mulla on vähän semmoinen niin kuin, no, mitäs tässä nyt sitten? Niin, kun me ei osata sitä small talkia sitten. Niin, ehkä senkin takia. Ympyrä sulkeutui. Niin. Tässä niin silleen alkaa arvonpyörä niin pyörin tälleen ympyrä, että kaikki johtaa niin kaikkea. Niin on. Ihan hauska. Niin. Siis en ole oikeasti koskaan ajatellut, että sehän voisi oikeasti johtaa tosta. Että Niin, ei tykkää small talkista sen takia, että kun on niin semmoinen niin suoraan musta tuntuu, että puhuja. jos mun pitää small talkata, niin mun pitää hirveästi miettiä sitä, että mitä mä sanon seuraavaksi. Mulla tulee paine siitä vähän niin kuin, että mitä mä keksin. Se on vähän semmoista, että sä et kuuntele sen sun juttukaverin juttuja loppuun, kun sä mietit jo silleen, että okei, no niin sä vastaat näin, mutta mitä mä sanon sulle seuraavaksi, tai että mistä mä sitten puhun tämän keskustelun jälkeen. Joo, silleen, että se huomio on vaan siinä, että no nyt mä kysyin ton, mistä mä voisin seuraavana. Joo. Mutta sitten jos joku sanoo, että joo, että ei vitsi kävi tälleen näin, niin mun on hirveän helppo olla se, että tiedätkö, meillä kävi ihan samalla. Joo. Mikä on semmoinen tilanne, missä sä sitten käyt jotakin tämmöistä kevyempää keskustelua vaikka? Että onko sä vaikka niin sille, että kaupassa sä oot silleen kassalla silleen, että sä et niin puhu mitään, mutta sitten jos sulle vaikka puhutaan, niin puhuuko sä niin silleen, että sä lähdet siihen mukaan, vai onko sä semmoinen, joo, no niin, kiva, no kyllä mä yritän silleen, mutta kun mä en jotenkin osaa. Siis mä en ole semmoinen puhuja. Joo. Mä en osaa sitä. Ja mä en tiedä, ajatteleeko joku se semmoinen töykeytenä, että mä oon vaan silleen, mutta kun mä en vaan niinku osaa. Minä en osaa puhua. Ja se häiritsee mua ihan hirveästi. Koska mä en niinku vaan oikeasti osaa sitä. Joo. Ja se ei tuu mulla silleen luonnostaan. Ja mä oon yrittänyt sitä opetella. No mutta kyllä vaikka meilläkin asiakastilanteessa musta tuntuu, että sä oot kyllä semmoinen, että sä niinku osaat sitä small talkia. Mutta en mä tiedä, ei sitä niinku ulospäin se ei ainakaan näytä siltä, että sä joutuisit hirveästi tekemään töitä sen eteen. Musta tuntuu, että se niinku asiakastilanteessa se on jotenkin silleen eri. Niin kuin se on työminä. Se on työminä ja mä oon vähän niinku siellä se kuitenkin se, you know. Mut sitten joku tämmönen, että joku pyöräilee mua vastaan. Ja sitten se alkaa hölöttää mulle. Mä oon vaan silleen, joo, no niin, joo, no niin, hei. Joo. Tiedätkö? Kun joku saattaisi alkaa, että katsopa tuolla lehmä tuolla pellolla. Joo, meillä olikin lehmiä niin, tuossa. Joo, tiedätkö sille? Joo. Niin en mä osaa. Joo. Mulla riippuu tosi paljon ihmistä. Mä oon vähän sellainen, että mä menen sen tavallaan, kuka mulle puhuu, niin vähän niinku sen energian mukaan. Mutta mä oon niinku mukautuvainen silleen niinku tommosessa energiatasossa ehkä. Joo, mutta sä oot kyllä semmonen hyvin supliikki-ihminen. Onko? Oot, mä en ajattele itseä kyllä joo, sulla on semmosia niinku letkautuksia tulee aina. Onko? Joo, ja sitten mä vaan mietin, että olipa hyvä. Joo. Niin kuin vaikka tänään, kun se äijä toi niitä laminaatteja, niin sä olit silleen, sanottu, että hyvää työpäivää. Niin mä olin vaan silleen, että no enpäs ikinä ajatellut. No tuohan nyt on perus. Niin, mutta mä en niinku osaa edes tällaisia, teikö sanoa. Mä olisin ollut vaan silleen, heippa. Niin sitten tommonen, tohan tosi kiva toivottaa toiselle työpäivää. Niin ei mulla käy niinku mielen vieressäkään tommoset. No joo, mutta tuokin on jännä, koska mä en sitä taas ajattelin niinku small talkina, vaan mä ajattelin, ei että se on vaan niinku semmoinen small talk ei ehkä tuohon päde. Mutta semmonen just semmonen niinku tiedätkö semmonen sanavalmis supliikki, että noniin, joo. Okei. Joo. Niinku tämä pisti jotenkin heti mieleen, kun sä sanoit sen. Joo. En kyllä ajattele itse tolla. Joo, hauska. Joo. No niin. Mitäs mulla on täällä vielä listattuna? Mua ei kiinnosta nettisivut. Ne on mulle oikeasti semmonen pakollinen paha. No se on kyllä vähän totta. Mua ei siis niinkö... Mä en usko, että mä haluaisin, että... Okei. Mä en tiedä, miten mä yritän pelastaa itteni tästä. Mä en yritä pelastaa itteni tästä. Joo, elää pelasta. Mut mulla on nettisivut vaan siksi, koska
se on tavallaan, mä oon ajatellut, että se on niinku pakollinen paha. Joo. Tai semmonen. Mutta mä haluaisin, että mua niinku jotenkin, että mä inspiroituisin niistä mun nettisivuista. Mutta kun mä en oo vaikka semmonen ihminen, että mä etsisin yritysten nettisivuja, vaan mä menen ensimmäisenä johonkin Instaan. Joo. Että mä katson, että onko näillä somea vaikka. No joo, tuo on kyllä totta, että ehkä nykyihmiset katsoo enemmän just jonkun Instan tai TikTokin tai silleen. Niin. Mutta sitten myös se, että moni haluaa ottaa yhteyttä vaikka just tältä nettisivujen kautta, mikä on mulle myös varmempaa, että sitä kautta mulle laitetaan viestejä, koska ne tavoittaa mut yleensä aina 99% suoraan, kun taas Insta saattaa oikeasti, se ei näytä mulle kaikkia viestejä, mitä mulle tulee. Se on ihan tosi kauheata, kun ne tulee yhtäkkiä joskus 3 kuukauden päästä tulee semmoinen niinkö bling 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 bling, kun se yhtäkkiä päättääkin, että no niin, mäpä näytän kuule tälle nämä kaikki viestit, mitä mä oon täällä hillonnut 3 kuukautta. Joo. Se on ihan tosi ärsyttävää. Niin on. Joo, mutta mä taas oon semmonen... Oot kyllä. Mä oon kyllä semmoinen nettisivu-ihminen, mutta silti tavallaan, että en mä hirveästi kattele kyllä sille muiden nettisivuja. Mutta sä jaksat vaikka pitkään rakentaa sun niinku nettisivuja, silloin kun sulla tulee se fiilis näin, niin sä teet. Mä jotenkin tykkään siitä semmosesta niinku siitä luomisesta ja siitä. Mullakin on nyt vaikka kestänyt mukava. Siis yli 3 kuukautta tää mun nettisivun rakennusprojekti. Ja musta tuntuu, että mä en vaan saa sitä niinku valmiiksi, koska mua ei kiinnosta tarpeeksi. Joo. Ja tää on oikeasti mulle ongelma muutenkin, että jos mua ei kiinnosta tarpeeksi, niin sit mua se ei toteudu. Joo. No, kyllä ne valmistuu sieltä. Pikkuhiljaa. Kyllä. Minua ei kiinnosta oikeasti nöyryyttävät hääleikit. Ne on niinku ärsyttäviä. Mitä tarkoitat niinku nöyryyttävällä? Joskus on ollut vaikka silleen, että on vähän niinku jotenkin mollattu sitä sulhasta tai morsianta. Kerrottu vaikka jotenkin noloja juttuja ja sellaisia. Niin mä vaan oikeasti on niinku sillä, että fuck off. No okei, nolot jutut riippuu ihan siitä nolouden tasosta. No joo, mutta tiedätkö silleen, että se vähän niinku tahalleen tehdään sellaiseksi, semmoiseksi enemmän nöyryyttäväksi kuin noloksi. Okay. Semmoinen. Joo. Niin se ei ole niinkö kiva. Mä toivon, että tämä ei ole unpopular opinion, koska en haluaisi omalle kohdalle vaikka tolleen. Joo, koska siis esimerkiksi jotkut semmoiset tosi nolot kuvat vaikka, niin ne saattaa oikeasti pilata sen kokemuksen. Niin, se on kyllä ihan totta. Mä muistan, kun mä vaikka jännitin niinku sille omissa häissä, että toivottavasti kukaan ei näytä mitään niinku rumia kuvia, koska se olisi vähän niinku vienyt sen fiiliksen siitä. Joo, että... mutta toi on ehkä semmoinen, että pitää niinku tuntea se ihminen, just niin kenen häissä sä oot vieraana. Jep, totta. Joo, joillekin se voi olla ihan fine. Joitakin ei haittaa yhtään. Ei, se on totta. Mutta silleen, että joskus mä oon nähnyt niinku kuvaajana silleen, että tämä hääparikaan ei kyllä nauti siitä. Kyllä siitä niinku ihmistä näkee, jos se on silleen hänen mielestään tosi epämukavaa. Joo, ja valitettavasti siis joskus on ollut tällaisia. Joo. Ja sitä ei ole niinku kivaa katsoa vierestä. No ei. Me voitaisiin vielä luetella tämmöisiä tosi kevyitä aiheita, mitkä meitä ei kiinnosta, mitä me ei välttämättä niinku jakseta avata. Joo, mutta tämmöisiä, että heitellään vaan. Joo. Mua ei kiinnosta koristeesineet. Joo. Jatka vaan. Minua ei kiinnosta 12 vaiheen ihonhoitorutiinit. Joo. Mua ei kiinnosta snappistriikit. Mua ei kiinnosta verkostoitua väkisin. Mua ei kiinnosta, minkälaiset murusketusrajat on ja minkälaisesta vaatteesta ne on tullut. Mua ei kiinnosta, onko pyyhkeet, mukit, ihan sama mikä, niin samanvärisiä. Kun niissä on se fiilis, niin that's it. Joo. Mua ei kiinnosta kävelylenkit ilman koiraa. Ne siis tuntuu jotenkin tosi typerältä mun mielestä. Minua ei kiinnosta, minkä merkkistä kahvia mä juon. Mua ei ylipäätään kiinnosta merkkivaatteet. Joo. Tässä oli mun. Niin. Noniin. Mä lisään vielä tähän. Mua ei kiinnosta siis sisustaminen vuoden aikojen mukaan. Mä en ole todellakaan se ihminen, kenellä olisi niinku jouluverhot, pääsiäisverhot. Mulla on kesäverhot ja talviverhot, jos mä en jaksa vaihtaa. Joo, that's it. Mikä sua kiinnostaa sitten? Niin, mikä mua kiinnostaa sitten? Se onkin asia erikseen, että mikä mua sitten kiinnostaa. Jos sulla tulee heti joku mieleen, niin avaa vaan, koska mulla ei siis tule yhtäkkiä mitään mieleen, mikä mua kiinnostaa. Mua ei kiinnosta mikään. No kyllä sulla formulat kiinnostaa. No joo, tommoset asiat, nyt jos ajattelee tommosia tosi kevyesti, niin on mulla kaikkea niin formulat ja eläimet ja kaikki. Niin silleen syvällisesti. No ihan miten sä haluat. Okay. Miten sulla tulee mieleen? No mä olen nyt päättänyt, tai minä ja Emu ollaan nyt päätetty, minun mies siis. Ootko päättänyt Emon puolesta? Olen päättänyt Emon, mutta hän on ollut kyllä myös mukana tässä. No hyvä. Mutta vähän on
idea on niinku syötetty sinne Noniin. päin. Joo. Se on taitolaji. Ja yritän teitä siis houkutella siihen mukaan. okei. Joo, kyllä. Niin. Että minä haluaisin, että olisin 30-vuotiaana niin kuin elämäni parhaimmassa kunnossa. No tuo on hyvä tavoite. Joo, ja tähän on niin kuin siis useampi vuosi vielä aikaa. Joo. Niin mulla ei ole semmoista paniikkia. Siis meillä ei ole mitään semmoista paniikkia. Mutta se on just semmoinen elämäntapamuutoksen niin Joo. tavoitekin, että se olisi niin pysyvää. Joo. Mm. Niin tää olisi niinku semmonen, mikä mua nyt on niinku kiinnostanut. Se on ehkä tämän Tenniksen myötä nyt sitten niinku tullut. Totta. Ja jotenkin kesä ja kaikki semmonen. Joo. Niin, Kesällä ihminen voi niin paljon paremmin. niin voi. Kyllä mä sanon, että kun on pieni rusketus ja kaikki tämmöinen aurinko, niin ihminen vaan voi ja näyttää niinku paremmalta. Joo. Ja varsinkin Suomessa, kun ei ole pimeää, Joo. niin kyllä ihminen voi niin hyvin. Voi. Ja niinku sitten mua kiinnostaa semmonen rauhallinen elämä, semmonen oman näköinen elämä. Minkälainen on sun mielestä sit niinku rauhallinen ja sun näköinen elämä? No semmonen, että mä voin niinku, mä voin itse periaatteessa päättää, mitä mä teen. Mm. Ja ne ei tarvi olla mitään semmoisia isoja asioita, mutta vaikka se, että mä voin päättää, mihin aikaan mä menen töihin. Joo. Se on niinku ihan todella iso oikeasti osa sitä. Ja musta on ihanaa, että mä voin elää semmoista vähän niin kuin hidasta elämää. Mun aamut oikeasti alkaa sillä, että mä keitän kahvit, mä syön, mä lähden koirien kanssa lenkille. Mulla ei oo siinä mitään niinku kiirettä. Tuo on ihana. Siis on. Ja mä tiedän, että mä oon oikeasti aika etuoikeutettu, että mä voin Niin. tehdä sillä tavalla. Niin. Mutta sä oot ollut myös ylpeä, että sä oot tehnyt itselle tommosen elämän. Niin, totta. Koska varsinkin nykyään musta tuntuu, että ihannoidaan semmoista just kiirettä ja että tavallaan mitä enemmän saat aikaiseksi, niin sitä parempi Joo. sä oot vähän niin. Joo. Niin tuo on musta ihana, että uskaltaa vaikka sanoa ääneen ja oikeasti olla niinkö silleen. Joo. Elää semmoista elämää, mikä itsestä tuntuu hyvältä ja voi niinkö, elää semmoista elämää, miten sä voit parhaiten. Siis joo, nimenomaan tämä, että miten itse voi parhaiten. Niin tästä päästään sitten siihen seuraavaan asiaan, että mä en ole tästä hirveästi puhunut, koska tämä on niinku semmoinen asia, tai nämä kaikki asiat jakaa hirveästi mielipiteitä. Ja mä oon ehkä jollakin tavalla pelännyt, että se vaikuttaa vaikka niinku työhön ja tälleen näin. Mutta mä saatan ajatella joistakin asioista, niin ehkä Valtavirrasta poikkeavalla tavalla. Joo, valtavirrasta poikkeavalla tavalla. Niin se on sitten silleen, että en ole tuonut tätä hirveästi ilmi, mutta se liittyy tosi paljon siihen mun arkeen ja semmoiseen. Joo. Niin sellainen elämä, Sä äsken kiusaamaan. Joo, niin on. Semmoinen elämä kiinnostaa mua, missä mä voin niinku ihan vapaasti toteuttaa itseäni ja olla vaan niinku minä. Joo. Ja vähän niin kuin, että mua kiinnostaa nämä asiat ja that's it. Joo. Ja musta on ehkä tärkeää myös se, että kun uskaltaa elää tuommoista elämää, niin se, että on semmoinen kokemus, että ei tule vaikka tuomituksia, jotenkin semmoinen, että ei joudu vaikka puolustelemaan hirveästi niitä omia mielipiteitä. No mä kyllä joudun puolustelemaan niitä. Mutta minkälaisessa tilanteessa vaikka? No vaikka joku ruokavalio saattaa olla sellainen, että Miten sä niinkö sitten syöt? Mitä vaikka minkälainen on sun päivän niinkö ruoka? no mä Mitä sä syöt päivässä? Siis tää oli todella hyvä Se on esimerkki. mitä sitä Insta, joku sellainen what I eat in in a day. Siis tää on tosi hauskaa, koska mä en noudata mitään semmoista vaikka ruokavaliota tai sellaista, vaan mä syön semmoisia asioita, jotka tuo mulle semmoisen hyvän olon. Esimerkiksi, se on se tärkein juttu. jos minä syön aamulla kaurapuuroa ja leipää ja jotakin tuommoista vähän niin semmoisia perusjuttuja, niin oikeasti mun sydän hakkaa ihan järkyttävästi. Musta tuntuu, että mä saan jonkun sydänkohtauksen. Joo. Mitä sä sitten niinku syöt? Sitten kun mä syön vaikka esimerkiksi aamulla kananmunia, ei mulla oo mitään tommosta, vaan mulla tulee siitä hyvä ja semmoinen ravittu olo. Joo. Et niinku lihatuotteita, sit niinku marjoja. Ja mahdollisimman niinku semmoista puhdasta. Joo. Semmoinen mahdollisimman lyhyt ainesosaluettelo. Mut sitten, niinku tuossa, aivan hyvin voin Mutta se syödä. on se balanssi. Se on se balanssi. Se on se niinku tärkein. Niin on. Mutta sitten täytyy kyllä myös sanoa se, että sitten kun syö tollasia, niin sen valitettavasti huomaa siinä olossa. Esimerkiksi tänään käytiin Mäkkärissä ja voin Aivan. sanoa, että me oltiin molemmat ihan kuolleet. Me Joo. oltiin raatoja sen jälkeen. Joo. Ja ei edes sen takia, että me oltaisiin syöty mitenkään paljon. Ei vaan se ruoan laatu. Niin. Joo.
Että se, että just tuo, että välillä voi käydä mäkkärissä, mutta kyllä sitä vaan muistaa sitten, että ai niin, no kannattaakohan siellä oikeasti käydä. Niin, koska niinpä. ei sillä, että se ainesosaluettelo Se olisi on se vaikka... hetkellinen hyvä olo versus se niin tavallaan pidemmän tähtäimen olo. Ja varsinkin niin kuin tämä, nyt menee taas niin random asioihin, mutta se, että vaikka joku ruoka ja tämmöinen syöminen ja nämä, niin mulla olisi siinä niin kuin paljon parannettavaa. Joo. Niin ei ehkä siinä tavallaan semmoisessa laadussa, koen, että syön ihan silleen hyvin. Mutta vaikka just, että niinku, onko se semmoista mikä se on? Tunnesyömistä. Joo, onko se sellaista vai Joo. onko se niinku, että sulla on nälkä vai tämmöisiä. Niin tämmöisiä asioita on itsellä tosi paljon niinku työstettävänä. Joo. Miten sä oot sitten niinku vaikka huomannut, miten sä oot niinku löytänyt tavallaan jotenkin tommosia asioita, mistä sulla tulee vaikka hyvä olo, koska musta tuntuu, että nykyään niin ihmiset on vaan silleen, että kun mä en jotenkin jaksa ja mulla on niin semmonen No siis se, pelto-olo ja no semmonen. just tuo, että kun mä en jaksa sitä, että mulla on paska olo, niin siksi. Mutta mistä sä oot vaikka löytänyt niinku sille, että mistä sä oot niinku löytänyt tavallaan sen suunnan etsiä niitä hyviä itselle sopivia ruokia? No, Onko sä niinku lähtenyt vaikka karsimaan niinku jotakin silleen, että... no kun mä en itse asiassa Että- niinku tiedä, miten... Se meni varmaan, kun me muutettiin tänne niinku tuohon taloon, niin sit sen jälkeen jotenkin semmoinen... Seurannut Instassa tiettyjä ihmisiä ja just niinku... No nämä mun ruokatottumukset, ne on niinku... Ne ei noudata tätä ruokapyramidia ja nykyisiä ruokasuosituksia, se on vaan fakta. Joo. Ja jokainen voi syödä miten haluaa, mutta minä syön sillä tavalla, miten mulla on niinku hyvä olo. Ja se on edelleen tärkeintä. Kyllä, nimenomaan. Niin sit se, että on vaikka ottanut selvää asioista, miten eri asioita valmistetaan ja prosesseja ja kaikkea tämmöisiä. Ja jotenkin mun niin kuin maalaisjärki sanoo, että jos mulla on 2 vaihtoehtoa, niin kumpi niistä on parempi. Niin Joo. minun maalaisjärki sen kertoo, että no varmaan tuo on parempi. Joo. Sitten mä syön ja mun olo kertoo sen, että kumpi Joo. niistä on parempi. Ja mä valitsen sen. Se on ihan hyvä. Niin kuin kokeilemalla. Joo. Musta tuntuu. Mm. No mikä sun tämä? Onko sulla tällaista ruokafilosofiaa? No ei oikeastaan. Mä oon vähän huono syömään muutenkin silleen jotenkin. Mut kyllä säkin syöt semmosia niinku ns. Puhtaita juttuja. Vaikka mä oon kateellinen niinku teidän lihan syönnistä. Niin, no me ei kaupasta osteta muuta kuin kanaa oikeastaan. Et sillain saa olla kyllä niinku tyytyväinen, että tulee niinku vaikka ruoka melkein käytännössä kokonaan metsästämällä niinku metsästä. Niin se on kyllä hyvä. Ja mä en siis vaikka tiedä tällä hetkellä mitään niinku kaupan lihojen kilohintojakaan tai mitään. Joo. Niin siinä mielessä sille joo. Mutta ehkä mä syön silleen niinku perusfiksusti ihan niin semmoisia tavallisia kotiruokia. Ja ehkä mullakin painaa tuo, että tavallaan otanko jonkun ruoan, missä on todella pitkä ainesosaluettelo vai ruoan, missä on lyhyempi ainesosaluettelo, niin otan sen lyhyemmän. Niin on. Kyllä. Mutta nämä on vaan tämmöisiä mielipideasioita ja niinku... Musta on ihanaa, tai toivon, että jokainen syö juuri sillä tavalla, miten itse haluaa ja mistä tulee hyvä olo. Se olo kaikista tärkeimpänä. Joo, mä yritän vaan niinku muistaa syödä. Se on Joo. se mun ongelma, että mä en siis muista syödä. Joo. Koita Kunhan muistaa. vaan saan niinku muistan syödä, niin se on Joo. tärkeää. Mua kiinnostaa kyllä myös niinku kaikki tämmöiset muoti- ja kauneusasiat silleen, että en mä nyt niinku joka päivä jaksa niinku ehkä laittaa itseään, mutta silleen, että harvoin mulla vaikka on hiukset laittamatta Joo. esimerkiksi. Et mua kiinnostaa niinku vaikka semmonen päivittäinen panostus mun ulkonäköön, koska mulla tulee siitä semmonen vähän niinku, tiedätkö, ryhdikkäämpi olo ja Joo. semmonen vähän semmonen... Heti on parempi Joo. olo itsellä. Esimerkiksi vaikka huomaa silloin, kun tekee töitä kotoa, niin versus se, että onko mä niinku yökkärit päällä koko päivän, vai Joo. onko mulla niinku semmoista perusarkivaatteet, onko mulla niinku just hiukset laitettu ja onko Joo. vähän meikannut tai jotakin muuta. Mulla on paljon semmoinen niinku pystyväisempi ja Joo, varmasti. kykeneväisempi olo. Joo, kyllä sen siis tuntee sen eron ihan silleen. Joo, niin tuo on ehkä semmoinen asia. Ja susta kyllä näkee sen, Mm. että sä niinku tavallaan panostat Nyt siihen. itse asiassa näytän sulle keskaria ja on just silleen, että kun mua häiritsee vaikka se, että mulla ei ole kynsilakkaa yhdessä kynnessä. Kato.
Niin sulla on. Mulla on. Sulla on. niin tommoista, mutta en mä oo mitenkään silleen, että mä en mennä nyt kauppaan, kun mulla ei ole tässä yhdessä kynnessä kynsilakka, että ei niinku sillain kiinnosta, että voin kyllä ihan olla ilman meikkiä missä vaan ja tehdä mitä vaan. Mut silti se on semmoinen tavallaan mukava lisä sitten. Niinpä. Että on itselle semmoinen hyvä olla. Joo. Kerro sun top 3, siis arkiruuat, mitä sinä syöt? Okei. Ja mentiin tähän ruokateemaan kerran. Niin. No, tää on tosi random, mutta tää jäi mulla, kun mä kysyin mun Instassa arkiruokareseptejä. Joo. Niin siis uunipataattia, jauhelihaa takomaustettua ja sitten itse laitan siihen myös vähän ranskankermaa, valkosipulihapankaalia, tomaattia, kurkkua. Joo. Ja sit jos on jotakin soosia, niin sit laitan sitä. Joo. Mut ihan sika hyvä. Aika hyvältä kuulostaa Joo, kyllä. siis tosi hyvä. Se menisi varmaan 3. tällä hetkellä. Joo. Sitten toisena on uunilohi. Siis Se ihan on semmoinen hyvä. perus joku sitruunalla maustettu uunilohi. Siis Joo. Pitääkö lohen olla semmoista kuivaa vai semmoista kosteeta? kosteita todellakin, koska mä en siis tiedä, mulla on viime aikoina, tää on tosi random juttu, mutta mulla siis kutittaa ikiäni tosi moni ruoka tällä hetkellä, ihan semmoinen niinku perusruoka. Ja se johtuu jotenkin varmaan siitä koostumuksesta tai jostakin. Joo. Okei. Niin, ihan sama mitä mä syön, niin mulla jotenkin kutittaa ikiäni. No, ihan joo. sama. Joo. Niin. Sannin terveystietoja. Joo. Sitten ykkösenä. No siis mun yksi semmoinen vakkariruoka on vaan siis se, että pilkon kasviksia, sitten pilkon kasviksia, paistan pannulla, paistan halloumin pannulla ja sitten joskus saatan myös jauhelihaa paistaa ja sitten laitan random mausteita, kookoskerman ja that's it. Ai että tommonen sörsseli. Joo, just semmoinen Todella sörsseli. hyvä. Tosi Joo. hyvä. Ai että. No mulla voisi olla just niinku, siis todella hyvä yhdistelmä, kaikki pitää tämän niin outona, mutta siis jauheliha pihvi paistettuna. Ja se ei saa olla silleen niinku... Ja leipäjuusto. Joo. Siis aivan täydellinen Tää on oikeesti yhdistelmä. semmonen niinkö... Tää on niinku vitsi jo. Niin onkin. Mutta kun se on oikeesti vaan siis niinku hyvä. Joo, niin, joko... sä kyllä syöt sitä tosi usein. Niin syön. Joko mun ruot on just tommosia, että mä en tee mitään Simple. niinku... Reseptejä Joo, ei oo. ei, kun mä vaan teen tuolla paistan jauhelia, pihviä ja leipäjuustoa paistinpannulle ja siitä. No sitten toinen, todella hyvä. Kesällä teen tätä tosi paljon. Mutta siis kaalta, niin kuin veittelä vaan pilkkoo kattilaan. Sinne vettä, keittää sitä ihan hetken, että se on semmoista vähän pehmentynyttä. Sitten sinne vähän kermaa, jauhelihaa ja sitten tyyli vaikka suolaa. Ja... Siis kuulostaa aika Jos on hyvältä. siis porkkanaa, niin voi tälleen Siis siivuttaa. Tämä on niinku sellainen pikakaalikeitto. Siis niin hyvä. Tai kahvilaatikko. Siis oikeesti se on niin Kahvilaatikko hyvä. voisi kyllä olla yksi mun lempiarkiruoista. Mä teen sitä kyllä tosi harvoin, mutta siis vitsi se on hyvää. Joo. Mutta siis niinku, tuo on niinku se mun ruokafilosofia, että se on silleen simppeli, Joo. hyvä. Joo. Ja sitten, Sä ajattelet ruokaa vähän niinku polttoaineena. joo. Joo. Ja sitten mutta mä tykkään myös riisipuurosta. Se on todella hyvä. En tiedä missä järjestyksessä nämä oli, Niin. mutta siinä oli hyviä ruokia. 3 sinulle parasta. Kyllä. Ihana, jos kuuntelit tänne asti. Toivottavasti et traumatisoitunut mistään aiheesta. Ei höpö, eikä nyt kukaan oikeasti traumatisoitu. Toivottavasti ei ainakaan Joo, traumatisoidu meidän mutta nämä on vaan tämmöisiä meidän, että ei vaan kiinnosta. Joo, ei kannata ottaa liian tosissaan. Ei. Ylipäätään ehkä meidän sisältöä ei kannata ottaa Ei. Että jos suuttuu, niin sitten, tai jos on jostain eri mieltä, niin aina voi keskustella ehdottomasti. Joo. Ensi kerralla todennäköisesti olemme sitten äänittämässä jossain. Niin. Muualla. Toivottavasti ollaan ainakin reissun päällä. Niin. Mutta kiitos, kun katsoit tänne asti. Kyllä. Ja kerro toki niin kuin, top 3 arkiruokaa. Joo, arkiruokia tarvii aina. Joo, Reseptejä. kyllä. Mutta jes, Ensi kertaan!